kun itkin ja surin sitä, miten ujo ja yksin ja eristäytynyt olin. My dog Chipper allowed me to feel all those feelings and let the tears come out. Ja koirani nimeltä Chipper antoi minun tuntea kaikki ne tunteet ja antoi kyynelten valua. So you can tell your friend that until I allowed my emotions to come out, I was just isolating and distracting and avoiding people. Ja voit kertoa ystävällisesti, että minä itse, kunnes annoin tunteideni tulla, siihen asti olin eristäytynyt ja yritin vältellä ihmisiä. And even when I first started to go to A Course in Miracles groups, Ja jopa silloin, kun aloin käydä ihmeiden oppikurssin lukuryhmissä, and I was hearing Jesus speak in my mind, ja kuulin mielessäni, miten Jeesus puhuu, I was embarrassed and shy to let Jesus speak through me. ja olin silti häpeissäni ja liian ujo antaakseni Jeesuksen äänen puhua lävitseni. I said to Jesus, isn't it okay that I hear you in my own room Ja eikö se riitä, että mä kuulen sinut omassa huoneessani? Kysyin Jeesukselta. when there's nobody around? Silloin kun kukaan ei ole kuulemassa, eikö se riitä? He said, yes, that's very good, that's very important. Ja Jeesus sanoi, että kyllä, se on tosi tärkeää, se on hyvä. But it could be of greater usefulness if you would let me speak through you to other people. Mutta hän sanoi, että voisi olla vielä suuremmaksi avuksi, jos antaisit minun puhua lävitsesi muillekin. And this was disturbing to the ego. Ja tämä oli egolle tosi häiritsevä. The ego said, that's too much. Ego sanoi, toi on liikaa. Why don't you just be a scribe and sit in your room and write it all down? Miksi et voisi olla kirjuri ja huoneessasi, vaan kirjoittaa sen kaiken paperille? That's nice and private. Se on sellainen kiva ja niin henkilökohtainen asia. But to go out and let Jesus speak through you in public, it's going to be a disaster. Mutta se on ihan katastrofi, jos lähdet jonnekin muualle ja annat Jeesuksen yrittää puhua sun kautta. The ego said, remember what your parents taught you when you were a very little child. Ja ego sanoi, että muista mitä sun vanhemmat sanovat sulle, kun olet ihan pieni lapsi. That you are never to talk about God in public to other people. Että muiden ihmisten keskuudessa ei ikinä saa puhua Jumalasta. And I think a lot of children are raised with that belief. Ja luulen, että monikin lapsi on kasvatettu sellaiseen ajatukseen. Children are to be seen, but not heard. Lapset, heidät tulisi nähdä, mutta heitä ei pitäisi kuulla. Children are to listen to parents and follow what the parents tell them to do. Lasten tehtävä on kuunnella vanhempia ja tehdä niin kuin heille sanotaan. But they are never to speak up and share what's going on in their own emotions. Mutta heidän ei kuulu avautua ja kertoa siitä, mitä heidän omissa tunteissaan. Yeah, I had that experience with my mother when I was very sad and like feeling anxiety and stuff. I tried to tell her, but she wasn't ready to like maybe face them in herself. Teemulla on ollut sellainen kokemus äitinsä kanssa, että kun Teemu yritti kertoa omista ahdistuksistaan äidille, niin äiti ei ollut valmis sille, koska ehkä hän ei ollut valmis avautumaan niille tunteille itsessään. And sometimes she even told me that it's okay, you can tell me anything you want. Ja joskus hän sanoi, että voit kertoa ihan mitä haluat. But still, when I tried to tell, she was like, no, I can't, no, Mutta don't sitten go kun yritin away and kertoa- cry in the other room. And, Sitten kun yritin kertoa, hän sanoi, että ei käy, mene toiseen huoneeseen. That's very typical. We remember that the ego made this world, Se on hyvin tavallista. Voimme muistakaamme, että ego teki tämän maailman. and the ego made this world out of private minds and private thoughts and private feelings. Ego teki tämän maailman erillisistä, henkilökohtaisista mielistä, henkilökohtaisista ajatuksista, henkilökohtaisista tunteista. Because the ego is afraid of true communication. Koska egoa pelottaa todellisen kommunikoinnin, todellisen jakamisen. Yeah, it always teaches that communication is for one thing, to be broken. Ja egon opetus on, että kommunikoinnilla on yksi tarkoitus, se, että se rikotaan. So your experience is an experience for most of us that we were not
allowed to feel our feelings. Ja sinun kokemuksesi on sellainen kokemus, joka on ollut suurimmalla osalla meistä, että meidän ei ole annettu tuntea niitä tunteita, joita meillä on. And some of us only had to be told once, because then we get to look, if we try. Ja joillekin meistä riittää, että sanottiin meille vain yhden kerran, koska sitten me yritimme valppaan huomata, että tapahtuuko se. Yeah. So most of us have had to kind of launch our spiritual awakening as adults. Ja sen takia suuri osa meistä on joutunut aloittamaan tämän henkisen heräämisen prosessin vasta aikuisena. If we were a rocket ship, our rocket never got off the launching pad. Jos olisimme olleet avaruusraketti, niin raketti ei koskaan päässyt irti siitä lähtöalustastaan. Our spiritual journey was just on the pad, and the engines were firing, but nothing was happening. Moottorit oli käynnissä, mutta meidän henkinen matkamme ei koskaan irronnut lähtöalustasta. So at some point in our life, we know we have to relaunch. We have to start the launch countdown again and be determined to break the gravity of this world. Jossain kohtaa elämässä me tulee hetki, kun huomaamme, että tarvitsemme uuden lähtölaskennan. Nyt täytyy lähteä, nyt täytyy irrottautua ja ampaista ulos tästä maan vetovoimasta. Yeah. And we have to be very vigilant and strong to make sure that the rocket ship gets out past into the high atmosphere. Meidän täytyy olla hyvin vahvoja ja valppaita, jotta varmistumme siitä, että se raketti todella pääsee sinne korkeampien ilmakehien yläpuolelle. Because once we get up to where there's almost no gravity, then we can collaborate and sing and celebrate and join together truly. Ja kun me pääsemme sinne, missä painovoima ei enää meitä vedä alas, niin sitten voimme tulla todella yhteen ja voimme jakaa kaikki kanssamme ja laulaa yhdessä. Because until we actually launch, we just feel like dysfunctional human beings, and we're very lost. We just bounce around with so many problems, we can't even understand what we're doing on earth. Ja ennen kuin todella irtaudumme, siihen asti olemme hukassa. Me vaan sinkoilemme ympäriinsä eri ongelmien perässä täällä maailmassa. So for me, finding my purpose or my function or my calling was the most important thing. Minulle kaikkein tärkeintä oli löytää mun kutsumus, mun tarkoitus. And once I found it, I said, oh, this is going to just get better and better now. I'll take the rocket to other planets and have some fun. Ja sitten kun kerran pääsin irti, niin ajattelin, että tästä tulee vaan koko ajan parempaa ja parempaa. Vien rakettini eri planeetoille ja nyt alkaa hauskaa. Yeah. He said, bye bye Earth. That's just a faded memory now. I'm off to soar all over the galaxy. Moi moi maailma, moi moi planeetta. I blow a kiss to you. Thank you for everything you've done. But I have to go much farther. Kiitos kaikesta maa, mitä olet antanut, mutta nyt mä menen paljon pidemmälle. Yeah. And that's our invitation. We're in a state of actually celebration. We live in celebration every day. Me olemme oikeastaan semmoisen niin kuin juhlimuksen tilassa ja elämme tämmöisessä juhlallisessa tilassa joka päivä. And our invitation is, let's all join together. Let's play together in this new celebration. Ja meidän kutsumme itse asiassa onkin, että liitytään kaikki yhteen tässä juhlallisuuden tilassa. Yeah. Somebody was saying to me last night that they said it's great to feel David's presence because he almost doesn't even have to speak. He can come into a room and the problems, Tapani was saying, the problems disappear when I show up because I don't believe in the problems at all. Joku sanoi eilen, että on tosi hienoa olla Davidin kanssa samassa tilassa. Hänen ei tarvitse edes puhua, koska kun hän tulee siihen huoneeseen, niin tuntuu siltä, että ongelmat vaan haihtuvat, koska David ei usko niihin ongelmiin lainkaan. Yeah. Many years ago, my friend Resta called me on the telephone. Monta vuotta sitten ystäväni Resta soitti minulle puhelimella. And I answered the phone and she was screaming and crying, just screaming and crying. I had to pull the phone away from my ear. Heti kun vastasin puhelimeen, niin hän huusi ja itkee, mutta laittaa luuri kauemmas korvasta.
So I finally headed far enough away to hear what she was saying. I'm in hell! I'm in hell! I'm in hell! Sitten kun se Repeated over and over. Sitten luulen tarpeeksi kaukana korvasta ja kuulin, että hän sanoi, että mä oon helvetissä, mä oon helvetissä, mä oon helvetissä, tässä toisteli vaan. And this went on and on. She was screaming it for like 2 minutes. Ja tätä jatkuu varmaan 2 minuutin ajan, hän vaan huusi sitä samaa asiaa. Finally, I couldn't stand it anymore. I burst into laughter. I just began laughing uncontrollably. Sitten kun en jaksanut, kun rupesin nauraa kovasti ja ihan hermottomasti rupesin nauramaan. And as soon as I laughed uncontrollably, she got very quiet, and it stopped. Ja heti kun mun nauru alkoi, niin hän meni hiljaiseksi ja hänen huutonsa loppui. Because you can't perceive yourself in hell in the face of such laughter. It's impossible. Eihän sitä voi kokea olonsa helvetissä semmoisen naurun vieressä. So when I finally stopped laughing after 3 minutes, I think, Ja 3 minuutin jälkeen mun nauru sitten loppui. she said, okay. Okei, What did you do when you were in hell? mitä sä teet, kun itse olet helvetissä? And then we could talk. Ja sitten saatamme puhua. But the Bible says perfect love casts out fear. Ja Raamattu sanoo, että täydellinen rakkaus heittää pelon pois. Yeah. That fear and love cannot coexist. Että pelko ja rakkaus eivät voi olla yhtä aikaa paikalla. If you give yourself over to the love, the fear must disappear. Jos annat itsesi rakkaudelle, pelon on hävittävä. It's the same with light and darkness. They cannot coexist. Sama asia on kirkkauden ja pimeyden kanssa. Ne eivät voi olla yhtä aikaa paikalla. So the real question is, what will I identify with? Ja todellinen kysymys siksi onkin, että minkä kanssa minä identifioidun, kumpaa minä olen. Because every doubt or every hesitation is one of identity. Koska jokainen epäilys, jokainen semmoinen epäröinti, se on identiteetti. And our calling is to become confident and certain in love. Ja meidän kutsumuksemme onkin tulla varmaksi tässä rakkaudessa. And we can feel it. Sen voimme tuntea. Thank you. Yeah, only in the spirit we can feel the confidence. Vain pyhässä hengessä voimme tuntea sen Yeah, varmuuden. without the spirit is a personality characteristic. Either we're shy or we're extrovert. Ja ilman tätä pyhän hengen yhteyttä, niin se on meidän semmoinen luonteen piirteemme. Joko olemme ujoja tai olemme hyvin avoimia. And we can solve our personality problems and try to become the other one if this one doesn't serve us. Ja jos tämä meidän luonteen piirteemme ei meitä tunnu palvelemaan, voimme yrittää olla se toinen vaihtoehto. But the solution is always to line up with the spirit to find the true certainty from within. Mutta todellinen ratkaisu on aina yrittää seurata pyhää henkeä ja löytää se todellinen varmuus sisältä. Then there is no identification with either this kind of personality or that. Ja sinun ei tarvitse identifioitua minkään persoonallisuuspiirteen kanssa, esimerkiksi ujoinen tai niin poispäin. I remember before I started A Course in Miracles, Ja muistan ennen kuin itse aloin lukea ihmeiden oppikurssia, I was very afraid of public speaking. minua pelotti kovasti puhuminen muiden edessä. When I spoke in my school, Kun puhuin koulussani, I would be running out of breath when I talk. en saanut enää henkeä, se on ääni. My body would be shaking. Ja vartaloni tärisi. But gradually on this path, I was practicing open up and allowing all the hidden emotions to come up. Mutta tällä polullani opin avautumaan ja opin antamaan niiden peitettyjen tunteiden tulla pintaan. And not holding anything back. Enkä yrittänyt pitää mitään poissa tulemasta. And so at the same time, I allow the Spirit to use this body as a communication device. Ja samaan aikaan opin antamaan pyhän hengen käyttää tätä kehoani kommunikaatiovälineenä. So when He wants to speak, I will show up and be fully open. Ja kun pyhä henki haluaa puhua kauttani, niin minä olen valmis ja täysin. So there is a force and there is a confidence underneath that. Joten sen alla on semmoinen voima ja itseluottamus.
Yeah, and there is no personality identification of whether I'm shy or not. Enkä identifioidu itse mihinkään luonteenpiirteeseen, esimerkiksi ujouteen, olenko ujo vai en. And Spirit always want us to get out of these personality problems. Ja Pyhä Henki haluakin meidän päästä irti näistä luonteenpiirteistä.